Moi! Moikka moi! On itsenäisyyspäivä. Se on Niin, tuolla. se jo itsepäisyyspäivä. Ei, no, voi se vähän sitäkin olla, mutta mieluummin itsenäisyyspäivä kuin itsepäisyyspäivä. Se kuulostaa kivemmalta. Niin no. Avataan siitä. Tykkää siellä on. Onko se Suomen lippu? No, kuinka ollakaan kuule. Ei, se on joo, on se Suomen lippu. Aika hyvä tuuri. Musta tuntuu, että sit sen joka ikisessä kalenterissa vitsi, kuudentena päivänä on Suomen lippu. No en tiedä Niin siinä. rasputa kunnolla. No rasputanhan minä. Eiku rapsuta. Rasputa. Me käytiin eilen siellä ulkoilmaottelussa, mutta se nyt meni vähän mönkään, kun tuli kylmä. Jalat oli siis niinku ihan jäässä. Mä en voinut liikuttaa mun varpata yhtään. Mut siinä nyt ei voi mitään. Ifki sit hävisi tiedoksi vaan. Tai tokan erän lopussa tilanne oli Kärpille vitsi 3-0. Sitten kolmannes eräs vitsi Ifki teki 3 maalia ja sitten me hävittiin vitsi tuossa noilla jatkoerillä. Jatkoerässä 4-3, joo. Mutta ei voi mitään, hyvä nousu. Semmoista on jääkiekko. Mutta onko sulla kysymyksiä? Mulla on kysymyksenä tänään. Mulla on kysymys itse asiassa. No? Mikä joulukalenteri teillä on? Niin jos teillä on joulukalenteri. Ja mikä on ollut teidän lempijoulukalenteri? Kysytään vielä se. Kysytään vielä, että mikä on TV:stä teidän lempijoulukalenteri? Niin, jos te olette kattonut. Mä voin sanoa mun lemppäri on Tonttu Toljantari. Toljantari on kyllä munkin yksi. Ehdottomia meidän lemppareita. Hei, katsotaan pikaisesti meidän tilanne. Lahja, lusia, lahja, pipari, tippu, lahja. 3 lahjaa. Kuulostaa hyvältä. Niin, 5 enää. Tantantaa. Kelpaisi. Mutta ei muuta. Hyvää itsenäisyyspäivää jatkaa kaikille. Moi moi. Moi.